päivänä 5. tammikuuta 2016 sattui sellainen seikka, että Suomi pelaa MM-finaalissa. Sitten tämmönen hieman vähäpätöisempi seikka. Eli tällä kanavalla tuli 2000 tilaajaa täyteen. Ja tämä on siitä kiireessä hutaistu versio, joka on hyvin typistetty, eikä edes varsinainen spesiaali, mutta kai sitä voisi semmoiseksi kutsua, koska tässä nyt tulee sitten erilaisiin osiin jaettuna tätä spesiaalia sitten ihan huolella jatkossa, mutta aloitetaan tämmöisellä. Elikkä missä on varsinainen se tilaaja giveaway sen 2000 tilaajan osalta, missä on Ryan Suter ja Chris Kreider, joka ei ole tässä nyt näkyvillä, kun mulla ei ollut vielä ihan rahaa ostaa sitä. Mutta Suter oli. Sen lisäksi tulee erillinen giveaway sen Q&A:n jälkeen, mistä on info tässä videossa, joten kuunnelkaa tarkkaan. Ja mukana kommentoiminen ja PSN onnistu. Nyt on eri jutut kyseessä. Älkää sortuko siihen, mä tiedän, että sinne ehkä semmosia muutamia saattaa tulla, mutta kuunnelkaa erittäin tarkasti. Tässä on nyt vähän infoa koskien nykyhetkeä ja lähitulevaisuutta. Ensinnäkin nykyhetkestä mitä uudistuksia, niin mulla on uusi mikki. Mä en tiedä miltä se kuulostaa teidän korvaan, koska mä kokeilin sitä tossa ensin ja se kuuluu semmoista rätinää, vaikka en puhuisi edes kovalla äänellä, niin sit se vähän rätisee se ääni, se häiritsee aika paljolti. Ja nyt tossa ei kuulu enää sitä taustahuminaa, koska kaikki taustahumina mitä tosta mikistä kuuluu on tuo PS4 hurina tuossa vieressä. Mut se äänenlaatu on kysymysmerkki, mut katsotaan mitä mieltä ootte. Menkää vaikka vertaa siihen edelliseen 1900 tilaajan giveawayhin ja sitä, että miten siinä humisia näin ollen. Mut siis nyt mä ekaks kerron tästä tilaajamäärästä ja siitä mitä se merkitsee. 2000 tilaajaa 11 päivää sitten 1900 tilaajan. Se oli nopein reissu, nopein 100 tilaajaa ikinä. Viime vuonna tähän samaan aikaan joululoman päättymisen kohdilla niin 500-600 hypättiin 12 päivän sisällä. Nyt se oli 11 ennätys. 5. tammikuuta, eli yhteensä 504 päivää siitä kun perustin kanavan alle 17 kuukaudessa kanavalle, jonka 99% sen materiaalista on NHL-pelivideoita. Niin jos siitä lähdetään, niin mä muistan, kun mä aloitin tämän kanavan, vähän suhteutin, mä kattelin, että mitä muilla oli tilaa, ja sitten mä mietin, että mitä mä pystyisin tehden vaan NHL-videoita. Ja mä jo silloin, noin 17 kuukautta sitten, mietin, että 2000 tilaajaa olisi semmonen, jos siihen pääsis, niin sitten mä oon hommat tehnyt täällä, ja sit mulla ei oo enää mitään todistetta. Tullaan tähän vaiheeseen, kun tää NHL 16 on jo aika lailla elämänkaarensa puolivälissä pikkuhiljaa. Ja mietitään sitä, mitä tapahtui NHL 15 ja sit vielä 14. Niin mitä mä lähdin tänne tekemään? Mä lähdin todistamaan sitä, että mitä mä osaan ja mitä mä tiedän tän pelin suhteen. Ja sitten se katsojien viihdyttäminen ja se videoiden viihteellisyys tulisi vasta toisena sen jälkeen, te ootte varmaan huomannut sen. Ja se mun ykköstehtävä, niin mä oon sen nyt toteuttanut. Mä just Tapanin päivänä latasin videon nuorten MM-kisojen ennustus EA-mielipiteen mukaan, näin ollen melkein tunnin mittainen video, ja se on repinyt jo yli 3000 näyttökertaa niinku tossa ajassa, ja se tulee kyllä aika nopeasti nousemaan mun katsotuimmaksi videoksi siitä. Ihan vaan sen perusteella, että itse tuotettu materiaali, missä mä puhun. Lätkästä. Ja tää, että saa 2000 tilaajaa täyteen tekemällä vaan näitä juttuja, mitä on mulle ominaisia. Mä en oo siis lähtenyt tekemään mitään niinku silleen, miten mä en olis halunnut, että miten mä ne hommat teen. Pidän videot pitkinä sen takia, koska mä haluan tehdä kokonaisuuksia niistä. Ja sitten kun tää tilaajamäärä tulee täyteen, niin vaikka niillä ei sinällänsä oo väliä, että kunhan tietää, että on ihmisiä, jotka katsoo. Et ei se tilaajamäärä nimenomaan merkkaa mitään, kun siellä on semmosia, jotka kattoo, jotka ei kato. Ja sen lisäksi mä katon noita mun listoja tuolta, niin sieltä löytyy semmoset tyypit kattoo myös paljon, jotka ei oo niinku edes tilannut. Niin et ei se mitä pystyy tuottaa niillä videoilla ja sitten tilaajamäärä, niin ei niillä oo semmoista selkeitä korrelaatiota keskenään. Ainakaan niin selkeitä kuin luulis. Mut silti se on vaan niin
tyydyttävää. Joten yksinkertaisesti kiitos kaikille ja jatketaan päin infossa tämän Suterin suhteen ja sitten se Griderin, mikä ei näy tässä, että miten mä juhlistan tätä perinteikkäällä tavalla, mutta en perinteikkäällä tavalla sen ratkomisen suhteen, että ketkä nää tulee saamaan, vaan nyt mä oon löytänyt uuden keinon. Elikkä nyt tän pienen videon osalta niin pitää muistaa vertaa esimerkiksi 1000 tilaajan spesiaaliin, mikä oli ihan huikee silleen kokonaisuudessaan. Siinä oli paljon, niin paljon kaikenlaista. Niin vertaus siihen, että nyt mulla ei oo oikein mitään muuta ihmeellistä näytettävää. Että jos otetaan, että tää olisi niinku mun kaikista ihmeellisin ekstra näytettävä tässä, niin se kyllä kertoo koko kuvan, että mitä jos mä vaan puhun täällä ensinnäkin. Ja elikkä tän giveawayn kanssa mä todellakin halusin tehdä silleen, että ne joku niistä sais tän, joka oikeesti ansaitsee sen. Ja mä pystyn tekemään niin, koska tuolla YouTubessa on semmonen juttu kuin faniosasto tuolla yhteisön kohdalla. Ja toi kertoo aika simppelisti sen, että mistä siinä on kyse. Elikkä miten tää tulee toimii, niin tuot faniosastot löytyy top 250 semmoista tyyppiä, jotka voidaan ton sitouttamisen pohjalta, mihin kuuluu siis tykkäykset, kommentit, kuinka paljon katsoo videoita ja sitten tilaa. Mä en tiedä itse asiassa tarkkaan, miten toi määritellään, mutta siellä kärkipäässä on esimerkiksi semmosia, jotka ei oo kommentoinut mitään tai vähän aikaan, tai semmosia, jotka ei oo edes tilaajia, jotka vaan kattoo paljon videoita, niin joitain semmosia, niin mä en tiedä, miten tuo tarkalleen toimii, mutta mun mielestä, kun mä katoin sitä, niin se tuntuu tosi todenmukaiselta ja oikeudenmukaiselta silleen, että hei, mähän tiedän noita tyyppejä tosi paljon, että noihän on niitä, jotka on ollut aika pitkään tuolla ja muuta, niin sieltä top 50 mä arvon jonkun, joka saa tän Suterin. Ja sijoilta 51-100 mä arvon jonkun, joka saa sen Griderin. Ja nyt hyvin tarkkaan kuunnelkaa, missä nämä voittajat tulee, koska mä en striimaa sitä, vaan mä liitän sen voittajan seuraavaan ja voittajat seuraavaan viikon joukkuevideoon. Elikkä viikon joukkue 17 viikolle 1. Sieltä löydätte, että ketkä voittivat. Ja sit mä tiedän sen, että jotkut sieltä niin ei voi osallistua, koska niillä ei ole NHL 16. Ja mä suurin piirtein kyllä tiedän, että keitä nämä henkilöt on siellä. Mutta sen lisäksi, että mä tiedän sen ja te voitte infota siitä, että jos te uskotte, että mä en sitten vaikka tietäisi sitä, että onko teillä NHL 16 vai ei, niin sen lisäksi te voitte kommentoida, että jos te ette siis todellakaan halua osallistua, vaikka te voisitte arvella, että te olette siellä top 100 joukossa, koska sieltä löytyy yllättäviäkin henkilöitä ja mä en tiedä, miten se tarkalleen määritellään, mutta varmaan vaan sen perusteella, että ketkä kattoo vaan paljon videoita sieltä, että mitä täältä kanavalta löytyy, niin ne on aika vahvoilla olla siellä top 100 silloin. Ja sitten vielä siihen toiseen juttuun, mitä mä ajattelin tehdä osana sitä, tai ehkä jopa kokonaisuudessaan, mikä on se todellinen spesiaali sitten myöhemmin, mikä tulee vasta helmikuun puolella aikaisintaan, koska nyt mä oon aika lailla lasettanut kaikki, että mitä tulee tuohon helmikuun alkuun mennessä videoita, ja mä tiedän suunnilleen, ja mä näytän ne kohta teille luettelo niistä, mutta Q&A on osana sitä. Mä koitin tehdä sitä 1000 tilaajan kohdalla silleen, että pistäkää yksityisviestiä, ja kaksi tyyppiä pisti mulle yksityisviesti silloin. Joten tehdään se silleen, että tämä video on se, johon niitä saa laittaa, niitä kysymyksiä. Ja että mä teen teille houkuttelevamman tästä, niin toinen giveaway tulee siinä varsinaisessa Q&A:ssa. Ja se tulee olemaan kysyneiden kesken, eli niiden kesken, jotka kysyy niitä Q&A-tyyppisiä kysymyksiä tämän videon kommenteissa. Ja ei siis ole mitään kysymysrajaa. Että kysyneiden kesken arvotaan sitten uusi giveaway sitten myöhemmin, ja se tulee olemaan sitten random comment tämmöisellä hommelilla, kun tää fani, ihan erilainen arvonta kuin tää fani-tyyppinen lista-arvonta sitten. Elikkä tiedotan tästä myöskin. Ja niitten vastausten suhteen, mitä mä oon miettinyt, niin mä en varmaan kaikkiin tuu vastaamaan, jos siellä on sitten tämmösiä tietyn tyyppisiä kysymyksiä, mitä mä voin ajatella semmoiseksi, että mä en vaan pysty vastaamaan tommosiin. Mutta jos mä vastaan niihin, niin mä vastaan niihin mahdollisimman perusteellisesti. Joten sitten mä kerron tähän vielä, että miten tästä eteenpäin. Jotenka
eksklusiivisesti suorastaan minä tarjoan teille luettelon kaikista paitsi viikon joukkuevideoista tarkan aikataulun aina 7. helmikuuta saakka, mitä videoita tällä kanavalla tulee. Ja siis tuossa on tuo plusviikon jenkit, eli niille mä en voi antaa tarkkaa kellonaikaa, mutta näille kaikille muille 18. Ja jos te mietitte tuossa nyt noita kahta tämmöistä mielenkiintoisempaa videota, mitä ei nyt ehkä ihan kerro kaikkea, se otsikko siinä on tuo eräs vanha kouluprojekti ja legendavideo vitonen, eli se ei ole kauhean pitkä tuo kouluprojektivideo, että muuten taitaa pisin video tuolta olla joku 27 minuuttia, mutta tuo legendavideo vitonen on yli tunti 40 sitten, että varautukaa. Ja tästä huomaa siis, että mä aloitan taas noi trofihantit ja ne jatkuu myös sitten tuon helmikuun jälkeiselle ajanjaksolle. Niitä tulee sitten enemmänkin kuin se 5. Matka mestaruuteen päättyy tuossa helmikuun alussa. Mä en tiedä vielä tarkalleen missä vaiheessa, mutta osa 29 on joka tapauksessa viimeinen osa siitä. Ja sitten muita sarjoja, mitä päättyy, niin EASHL-videot päättyy myös tuohon osaan 16. Ei varmasti, mutta todennäköisesti. Ja näiden sarjojen tilalle tulee alkamaan Team Buildit helmikuussa. Ja niitä tulee hyvin laajalta rintamalta sitten, mutta ei kovinkaan tiheällä tahdilla, koska en mä nyt siihen vaan pysty. Ja sen lisäksi mä oon miettinyt sitä toista sarjaa silleen, että jaksanko mä oikeesti lähteä siihen. Jaksanko mä lähteä tekemään sitä. Katsotaan mikä on motivaatio sitten, kun helmikuun alussa on taas ehkä vähän enemmän aikaa, koska nyt mä oon noin kaikki videot tehnyt jo ennakkoon ja mä tiputtelen ne sieltä sitten tammikuun aikana, että mä en tee käytännössä yhtään videota tässä ennen helmikuuta, paitsi ne viikon jengit. Joten se on oikeastaan se, mitä tässä tulee tapahtumaan. Se on semmonen hiljalleen videon lataustahdin hiljentäminen tai vaimentaminen. Nyt tuli noin yksi video päivässä joululoman aikana. Ennen joululomaa tuli 6 videoa viikossa. Tammikuun aikana tulee 5 videoa viikossa. Helmikuun aikana tulee ehkä 4 videoa viikossa. Koska se, mitä mä oon tehnyt tässä nyt sitten, että mä sain nää 2000 tilaajaa, on se, että mä kaivoin niin paljon ideoita mun päästä näiden sarjojen kanssa, että mä pystyin tekemään ne sarjat kokonaisuuksiksi, päättämään ne sarjat ja aloittamaan sen jälkeen jotain uusia. NHL 15 mulla oli sen lisäksi vielä Sen lisäksi mulla oli noita kesällä tehtyjä nostalgiavideoita, jotka oli älyttömän pitkiä, mutta silti niin paljon sisältöä tarjoavia. Ja se oikeastaan, mitä mä oon pystynyt tarjoamaan tässä ainakin gameplayn osalta, niin se on siinä. NHL 15 mä olin paljon parempi suhteessa siihen, mitä mä oon NHL 16, siis oikeesti. Ja siksi se syy, että yksi syy, miksi mä aloitin silloin NHL 14, oli just se, että mä olin niin hyvä, mutta kun nyt ei oo päässyt silleen niinku tahkoomaan sitä peliä, enkä mä enää oikeastaan kiinnostaskaan sen gameplay, sen pelin takia pelata tätä peliä, niin se taso on laskenut sieltä. Ja se kuvastuu sillä, että miksi mun sitten pitäisi ladata enää näitä gameplay-videoita. Niitä löytyy jo vallan mainiosti tuolta arkistoista, koska 500 video tulee olemaan tuossa lähiaikoina tulossa. Ja ei mulla enempää tässä kuin niitä lähiaikoja odottelemaan. Ja kannustakaa kaikki suomalaisia tän illan finaalissa. Mä muistan, kun mä tein sen U20-videon, niin sen pohjaltahan mä tein niinku materialistin näkökulmasta silleen ennakkoajatukset mielessä. Ja ne ei pysynyt. Ja olin onneksi väärässä sen suhteen, että ketkä siellä finaalissa pelaavat. Mä olin ennustanut Suomi-Venäjä pronssipeliksi, mutta se onkin finaali. Joten näkemiin tältä erää. Remo kiittää ja kuittaa jälleen. Kuinka 480 jotain tää on varmaan videona nyt sitten. Mutta kaiken kaikkiaan niitä giveaway-tuloksia odottelemaan seuraavan viikon jengiin. Ja lisää giveawayta tulossa sitten sen kuvanaan. Ja sitten sen varsinaisen spesiaalivideon yhteydessä. Katsotaan mitä mä siihen keksin ja mitä mä jaksan siihen vääntää, mutta on vain ajan kysymys silloin. Ja mikä kommentti tosta mikistä sitten vielä, muistakaa kertoa omat mielipiteeni siitä, mutta loppas toistaiseksi.